ammukset. Huhhuh. Tää... AP6 ja ehkä semmonen 20. Oisko hit? Tää on kyllä nyt. Panna ihan kuulkaa, tää on nyt sen verran tärkeä vaunu tässä, että panna premium consumablella vaan. Mikä mulla pääs nyt siis on? 43 milliä AP:llä pääsyä. Let's go. Melkein tekis mieli sanoa, että perkele, paat 50 bittiä, niin pelaan tällä, mutta kyllä mä nyt pelaan tällä ihan ilmaiseksi. Lahjoitetaan vähän sen. Tää on donation multa teille. Hyvä, tuo pyörii todellakin. Ei saatana, minkälainen romukoppa tää kyllä on. It's so ugly. Juu, ei! Ei, kiitos. Vastapuolella on B2. Fucking really. Balance! Oh yeah, tästä lähti. 35 kilsaa tunnissa maksiminopeus. Ei edes alamäessä näköjään oikein tahon päästä. No niin, let's go. Sieltä toinen heti. Ei. Menkää pois, hus! En tahdo. Olen solo-pelaaja. Ikuinen sinkku. Single wanker. Olis pitänyt laittaa jotakin kiinni tähän, mutta... Ne olis ollut naapioverkkoa kiikaretty yli, vaan... Mun pitää laittaa jossain kohtaa tähän... Tän gunrammerin. Go to next. Kaikki mahdolliset hyvät. No niin, sieltä. Ei, helvetti, en. This is horrible. Oh yeah. Käkkärijarras. Oh yeah. Käsijarras. No kiitos. Mun täytyy sidescrapet. Pruspruswagen! 18 damagea. Täytyy ampua hiitti, jos haluan läpäästä sen. Nyt se lähti karkuun. Paras mahku olisi ollut mulla sidescrapeata, mutta nyt mä en voi sidescrapeata, kun nää puskee eteenpäin. Mun on pakko mennä mukaan. Sä siis. Tässä onko tota... M2:sta vahingoitu. En edes näe sitä. Ihanko oikeesti? Alright. Mun täytyy kyllä varustautua hiitillä pikkuhiljaa tässä, koska täällä on B2, mä en voi oikein... Jos mä haluan sitä millään tavalla niin konkreettisesti vahingoittaa, niin... Ai, terve. Oh, 16. Fucking rip. Siit. Oh. Tää yrittää nyt... Herranen aika, täällähän on. Oh no! Noi. Shit. Noi. Missä on? Siin. Oh yeah. Noi. Oh. OP! OP! Confirmed! OP! The tank wagon. Ei. Tää on Durstburgswagen.
Joo, ei pysty hiitillä. Ja mikä yllätys, P2 vetää full APCR. Shit. Oh, yes, get bounced. Oh, eat my alpha, bitch. Eat my fucking alpha. Get good, bitch. Get good, bitch. Eat my fucking alpha. Oh, yes, bitch. Get good. Drive a real German heavy tank. Oh. This is how we do the dance. Milloinka ne buffaat? Ei, tää on selkeästi OP, etteikö te nää? Siis ei tätä tarvitse buffata, tää on ihan selkeästi jo liiankin vahva. Ei tää voi tarvita enää mitään buffia. Täällä on kaikki hyvin tällä vaunulla. Niinku näet, 1066 damagea, 394 blokattua. Ei mitään ongelmia. 137 avustettua vaan. Kaikki muun pitää tehdä itse, hei. Ei tää on niinku... Mä en ymmärrä, mistä te puhutte niinku, että... Mitä vittua type 91? Type 91. Please. Mitä vittua se tekee? Hermanni, yritätkö sä tappaa mut? Onks se... Kill steal. Mä tein suurimman osan damagesta siihen B2. Barolle tupea. Kiitos hostista. Tervetuloa. Tervetuloa seuraamaan. Mihinkä se karkas nyt se viimeinen? Siellä. Noniin. Easy game. No problem. Durstburgwagen. OP. Se itse asiassa saattaa olla highlightti kamaa jo tuo, koska Durstburgwagen, sillä tuli ihan hyvä tulos. Oh yeah. High caliber. Cool headed. Ykkösluokan masteripatke. Hell yeah. Näin. Mikään Durstburgwagen, mikään paska vaan. Hyvä vaunuhan tää on ihan selvästi. Kato, B2 ei mahtanut yhtään mitään mulla. Tää on niinku selvää kauraa. Mä unohin pistää ton päälle. Voi paska. Mulla on kaikki tutkittuna nimittäin täällä. No, ei tee mitään.